siihen aikaan antoi hallituskäskyn, että koko valtakunnassa oli toimitettava sokerin verollepano. Nimittäin ylemääräinen herkuttelu oli tehnyt suomalaisista löysää ja ylipainoista sakkia. Kaikki plösöt menivät kirjoittautumaan sokeriveroluetteloon kukin omaan kaupunkiinsa. Kukaan ei mennyt paikan päälle kävellen tai pyörällä, vaan kaikki ajoivat sinne autolla, lakupussi keskikonsolissa ja yrittivät saada pysäköintipaikan mahdollisimman läheltä veroviraston ovea. Niin myös Joosef lähti raahaamaan elonpainoaan sokeriverolle panoa varten Helsinkiin. Hän lähti sinne yhdessä kihlattunsa Marian kanssa. Heidän siellä ollessaan tuli vakavasti ylipainoisen Marian riskisynnyttämisen aika. Useiden komplikaatioiden jälkeen hän synnytti pojan, esikoisensa, ja kapaloi ja pani hänet seimeen. Tämä oli tonnikeiju Marialle niin valtava fyysinen ponnistus, että hän hiestä märkänä rojahti tämän jälkeen lepäämään. Hänen oli pakko vetää hermosavut ja yksi snikki.